Kuvittele olevasi pilkkopimeässä paikassa. Ei ole mitään, ei kosketusta, ei tunnetta siitä, mistä kehosi alkaa ja mihin se päättyy. Ei ääntä. Hengität syvään, mutta et haista mitään. Tiedät nielaisevasi, mutta et tunne makua. Kaukaisuudessa avataan ikkuna huoneessa, jossa on meneillään juhlat. Vain pieni ääni, mutta se särkee korviasi. Keskustelua. Musiikin säveliä. Naurua. Pinnistät nähdäksesi, ja yhtäkkiä verho avautuu rajusti, kuin repeämä pimeyden kankaassa, ja sisään virtaa valoa. Melkein sokaistut, värit palavat silmiisi kiinni, ja ääni, ihmisen ääni. Sanoja. Valo, ääni sanoo. Ja taas kuuluu naurua, kuin innoissaan olevan lapsen puhetta. Valo on liian kirkas katsottavaksi, mutta pystyt kyllä kuulemaan. Sinä kuulet. Olipa kerran. Ja aistisi heräävät eloon. Palasia, tuntemuksia, niitä on liian monta huomioitavaksi kunnolla. Jokin mahdottoman pehmeä koskettaa yhtäkkiä. Jokin tuoksuu. Mikä kumma? 1000 kukkaa yhdellä kertaa. Maistuu. Suolaiselle. Meri-ilmaa. Nyt on kylmä. Jää rätisee jalkojesi alla ja kuulet. Tarinan, joka avautuu ja vähitellen sinulle alkaa valjeta. Tämä on tuo. Nämä tuntemani ja maistamani asiat, ne ovat substantiiveja, adjektiiveja, luojan sanoja. Voin sulkea ne käsieni sisälle. Ne tuntuvat todellisilta. Puu, ääni sanoo. Suuret lehdet, tumman vihreät. Ja näen puun, satoja puita. Tiheät lehvistöt värisevät tuulessa. Kuulen, kuinka ne kahisevat. Minua lähellä olevat oksat napsahtelevat poikki. Odota. Apua. Jokin olio. Se on valtava. Mikä kumma se on. Hei, vaikutat mukavalta kaverilta. Miksi sinua kutsutaan? Kun sitten kurotat kättäsi varovasti sen tuhisevaa kuonoa kohti, täriset kauttaaltasi. Joku, kutsui juuri nimeäsi. En edes tiennyt, että minulla on nimi. Olenko osa tätä tarinaa? No, ääni kysyy. Joko aloitetaan? Mitä haluat tehdä?